Tervetuloa Salibandyliigan viikkokatsauksen pariin. Tässä katsauksessa käymme viikoittain läpi Salibandyliigan pudotuspelejä. Minä olen Timo Mäkynen. Tervetuloa mukaan. Oilers ja Classic selvittivät tiensä välieriin suoraan kolmessa ottelussa ja odottavat vastustajia ensi viikon perjantaina alkaviin välieriin. Kaikki välieräjoukkueet ovat selvillä viimeistään maanantaina. Jospaa vastaan pudotuspelien avauksessa tällin saanut Henri Toivoniemi palasi SSV-maaliin, ja jatkoaikahäviön jälkeen SSV haki maajoukkuevahdin johdolla 2-1 voiton Joensuusta. Pistepörssin kärjen ovat miehittäneet Classicin pelaajat. Lassi Vänttinen on kärjessä tehoin 5+5. Vesa-Matti Virtanen sekä Mika Savolainen ovat 7 pisteessä. SSV:n ja Jospan välinen kolmas ottelu pelataan perjantaina Helsingin Pasilassa. Välieräpaikka on katkolla ensimmäisen kerran jommalle kummalle lauantaina Joensuussa. Perjantain toisessa parissa välieräpaikka on katkolla SPV:lle Helsingin Tapanilassa. Edellisen mosaalissa vierailun jälkeen SPV:n valmentaja Tommi Koponen uskoi kotiedun voimaan. Tommi Koponen, pari kovaa vääntöä alkuun. Mihin uskot, että tämä sarja ratkeaa? No kyllä tämä ratkeaa kuitenkin siihen, kumpi paremmin pystyy omilla vahvuuksilla menemään. Että kyllä se niin kuin sieltä kautta tulee. Ja mitkä ne on ne teidän vahvuudet sun mielestä? No kyllä me osataan tehdä maaleja toisin kuin tänään. Että tässä jos ajattelee näitä, nyt tämä oli viides kohtaaminen tällä kaudella, niin nyt 2 maalia. Ja onko edelliseksi heikoin ollut se kapin peli? 5 vai 6 se oli sitten loppujen lopuksi. Kyllähän niin tämä ihan selkeästi tänään meillä kaatui meidän viimeistelyyn. Onko se kotietu, millä tämä sarja ratkeaa? No, se on vaikea sanoa, onko se, mutta kuitenkin 3 täplää tarvitaan ja mä uskon, että paremmuus siinä kyllä selviää. Mutta totta kai tässä, nythän tämä on tähän asti mennyt niin, että kotiedulla näyttää olevan merkitystä. Miten näet molempia joukkojen maalivahtipelin? Molemmat maalivahdit tuntuu vähän ontuvan, kävelee tuonne pukukoppiin. No joo, tässä vaiheessa varmaan on vähän muillekin kuin maalivahdille niin semmoisia loukkeita tuolla painetaan, mutta on se ehkä nyt kellekkaussalaisuus, että molemmilla maalivahdilla on ollut loukkeja. Mutta ei ne taida olla edes ainoita tässä sarjassa, että kuuluu kevääseen. Uransa kenties viimeisiä pudotuspelejä pelaava Petri Manninen tiesi SPV:n heikot kohdat, mitkä korjautuvat jo keskiviikon ottelussa, ja SPV johtaa sarjaa voitoin 2-1. Erikoistilanne pelaamisessa olette ollut huomattavasti parempia. Uskotko, että sillä tämä sarja ratkaistaan? No joo, tietysti ne aina korostuu näissä playoff-väännöissä erikoistilanteet puoleen ja toiseen, mutta toisaalta ei voida tuudittautua siihen, että päästään yhdellä ratkoa pelejä. Että nytkin vasta kolmannessa erässä päästiin kunnolla sitten jauhaa pitkiäkin pätkiä tuossa ja siinä mielessä, mutta se on tärkeä osa näitä pelejä kuitenkin. Erä on ottanut tässä sarjassa aika paljon jäähyä. Kestääkö pää teillä paremmin? No ehkä niiden valossa voi olla, että tähän mennessä on kestänyt, mutta tänäänkin hävittiin, vaikka kaveri otti isoja kakkuja siinä. Siinä mielessä vähän turhia jäähyjä. Tietysti eräkin itselleen teetti tuohon loppuun vähän vaikeuksia, mutta me ollaan kyllä puhuttu nämä. Meillä on kokenut jengi siinä mielessä, ollaan pitkään pelattu yhdessä ja ei me lähdetä niin kuin hölmöjä jäähyjä ottaa missään vaiheessa, se on ihan varma juttu. Molemmat veskarit tuntuu vähän ontuvan, kun ne kävelee tuonne koppiin. Kumpikohan niistä on sun mielestä huonommassa kunnossa? Mä en tiedä, ne on varmaan liian vanhoja vaan molemmat, että pitää laittaa varmaan nuorempia pussille. Otteluparin voittaja kohtaa välierässä Classicin, mikäli SSV voittaa toisessa parissa 2 Jospan. Tällöin SSV kohtaa välierissä Oilersin. Jos Jospa onnistuu yllättämään SSV:n 2, niin joensuulaiset saavat vastaansa Classicin. Tällöin erä SPV-otteluparin voittaja saa vastaansa Oilersin. Kesken olevien otteluparien 5. ottelut pelataan tarvittaessa maanantaina, ja välierät alkavat alustavasti ensi viikon perjantaina. Ensi viikon jaksossa puntaroimme muun muassa tulevia välieriä, ja kuulemme maajoukkueen valmentaja Petri Kettusen mietteet pudotuspeleistä. Kiitos seurasta!